kurssille. Vaikka sitä psykologiaa. Mehän miettimmekin, että lakitieteen kurssille. Juristi! Eikä! Mitä? Minä maksan sulle sellaisen kurssin! Et taho mitään sun vitun kursseja! Eikä sinun valittelua ammattia! No miksikä sinä sitten tahot, tyttärukka? No mitä, taiteilijarennuksiko? Sitähän minä suunnitellut, haluat maalata tauluja ja kaikkia muuta ihana. Minä en ainakaan maksa minkälaisia avustuksia sitten. Niin takia haisikaan rahoja! Minun rahani ei haise! Toivomme aurinkoa, joka tuo meille lämpöä. Me toivomme vehreyttä ja hedelmällisyyttä. Me kiitämme maata.